Tietokantojen varmuuskopiointi ja palauttaminen tabulaarisissa malleissa ja Power BI Premiumissa niin on ehkä asia, joka aika monessa organisaatiossa niin sitä ei niin kuin edes ajatella, että tarvitaanko sitä, onko sitä hyötyä tai miksi näin tehdä. Viime viikolla olin yhdessä asiakaskeississä taas, jossa sanoit sitä kyseenalaisesti, vaan sitä kysyttiin, että eikö ne ole siellä Power BI Desktop-tiedostoissa tai Visual Studio-projektissa tai missä ikinä sitä malleja kehitetäänkään, niin eikö ne ole siellä turvassa. Ja sitten ensiksi tekisi mieli sanoa, että no onhan ne siellä, että ei niin kuin tabulaarisista malleista tarvitse ottaa varmuuskopio, kunnes miettii, että meillä on roolikuvaukset, niin en tiedä teistä, mutta aika monessa paikassa, missä minä olen ollut huseeraamassa, niin ne eivät ole samanlaiset testissä ja tuotannossa, vaan niin kuin mallien role level security on hyvin, niin kuin se on vain yhden kerran siellä tietyssä paikassa, niin jos ei muuta varmuuskopioi, niin vähintäänkin niistä kopiot, koska sitten kun tavallaan automatisoidaan julkaisuita, niin ehkä virheet vähenee, mutta niin kauan kuin se on se Analysis Services Deployment Wizard, jolla se julkaisu menee, tai jokin muu vastaava työkalu, niin ne roolit saattaa mennä vahingossa pieleen jossain vaiheessa ja joku kuvaus puuttuu ja sitten jäsenet tipahtaa pois tai muuta, niin se on ainakin semmoinen niin kuin konkreettinen asia, että minua aina kun asiakkaan ympäristössä vie käsimalleja jonnekin, niin se on se, mikä pelottaa, että mä viekö täältä ne palvelimelle asennetut roolikuvaukset ja mahdollisesti jotkut partitiot ja muut, niin ne voisi olla semmoisia myöskin, mitä ei sitten ole määritelty muualla. Power BI ihan periaatteessa pyrkii säilyttämään, jos vaikka desktopista julkaisee, niin aika paljon niitä, mutta ei se, niin kuin, se silti kaikkia tilanteita ei ole sillä tavalla turvattu, ja siksi aika moni organisaatio haluaa ottaa varmuuskopioita niin tietokannoista ja joskus palauttaakin niitä. Testiin palauttaminen tuotannosta on yksi aika yleinen tapa, että halutaan virkistää se testiympäristö sieltä tuotannosta tai joku kolmas ympäristö, jossa testataan jotain asiaa ja ei esimerkiksi haluta prosessoida sitä mallia sit kuitenkaan sieltä lähdejärjestelmästä, kun se on kielletty tiettyyn kelloaikaan tai jotakin, mutta ottamatta niihin syihin, niin tämä on ihan validi keissi ja monessa organisaatiossa tabulaarisia malleja halutaan varmuuskopioida ja palauttaa. Ja nyt niissä on ollut niin, että se koko, minkä kokoisen mallin sä saat palautettua, niin se on voimakkaasti riippunut siitä, paljonko sulla on vapaata keskusmuistia. Ja erilaisissa Power BI Premium, niin kuin, mikä tämä nyt on, SKUssa, niin kuin kapasiteettiyksiköissä tai näissä malleissa, niin on eri määrä keskusmuistia. Ja aikaisemmin palautusoperaatio ei ole tapahtunut niin kuin klienttien suorituskyvyn heikentämiseksi. Eli suomeksi sanottuna, jos 20 gigaa keskusmuistista P1:llä on tarvittu aktiiviseen datasettiin joidenkin raporttien palvelemiseksi, niin sitten on tosi vaikeaa palauttaa tietokantaa, jonka yhden segmentin tai partition koko ylittää 5 gigatavua. Power BI Premiumissa tietokanta ei tarvitse sieltä koko ajan keskusmuistissa, eli sen takia vaikka P1, missä on 25 gigaa keskusmuistia, niin voi sieltä, niin kuin, voi, siellä voi olla malleja, joiden yhteenlaskettu koko on, onko se nyt 1 teratavu tai jotain muuta, joku tosi iso luku. Ja kaikkia niitä voidaan kysellä. Ja tavallaan idea on se, että aktiiviset partitiot tai segmentit ladataan muistiin ja tehdään se operaatio
ja sitten sieltä pudotetaan tavaraa pois. Ja sillä tavalla niin kuin toimii toisin kuin Azure Analysis Services tai On-Premise Analysis Services, jossa sulla on oltava keskusmuistia sen mallin verran. Ja nyt Restore-operaatio ei aikaisemmin ole niin kuin päässyt kilpailemaan tästä muistista, jolloin jos sulla on ollut paljon muistia käytössä, niin Restore on todennäköisesti epäonnistunut siihen, niin ne siinä vaiheessa niin ne, taas kun puhelin soi, niin miten sitä saa tästä äkkiä suljettua sille, että se toista kertaa häiriin, noin, niin ne, se niin kuin mallin palautus ei onnistu. No nyt on tullut uusi ominaisuus, jossa tietyllä attribuutilla, tämmöisellä Force Restorella, me voidaan palauttaa isompia malleja, eli suomeksi sanottuna työntää sieltä muistista pois sitä aktiivista kapasiteettia. Ja teoriassa tämä toimisi tosi hienosti sen viime viikolla läpikäydyn jutun kanssa, eli se read scale-outin kanssa, eli tavallaan me voidaan read-write-noodilla tehdä operaatioita ja kaikki raporttien käyttäjät niillä read-noodeilla niin ei näe mitään eroa siinä suorituskyvyssä, eli he saa kaiken keskusmuistin käyttöönsä ja me vaan sillä read-write-noodilla niin puristetaan pois ne aktiiviset mallit sieltä keskusmuistista. Ja tästä siinä on niin periaatteessa kyse. Tämä on nyt niin kuin, tämä ei ole previewssa, tämä ominaisuus, koska tässä ei, niin kuin, tämä on announcing, niin tämä ei, niin kuin, en tässä artikkelissa ei puhuta, että tämä on previewssa, mutta tämä on selkeästi ominaisuus, joka on kyllä hieman vielä kehittymässä. Eli jos tutustutaan tähän, että mistä siinä on kyse, niin ensiksi, jotta sä voisit Power BI Premium-kapasiteetissa ottaa backuppeja ja palauttaa niitä, niin sun pitää joko siellä tenantin asetuksissa käydä laittamassa niin storage päälle tai sitten työtilan asetuksissa laittaa se niin Azure storage päälle. Mä katsotaan nyt PowerPointista sen takia, että mulla on siinä käyttöliittymässä muutamia juttuja, jotka ei ole vielä julkisia. No niin, mutta meillä on siellä tietokanta, josta pitäisi ensiksi saada backup. Mulla on täällä Management Studio, ja toivottavasti tämä yhteys vielä pelittää, kun tuosta painetaan refressiä. Noin. Ja mulla on täällä toivottavasti pari tietokantaa. Täällä on se viime viikkoinen tietokanta myöskin. Ensiksi otetaan tästä tietokannasta varmuuskopio. Se komento on tuossa. Oho, mitäs nyt tapahtuu? Laitetaan tuo noin ja tämä näin ja mennään takaisin tänne näin. Toivottavasti pitää katsoa nauhoitteesta, että mitähän siinä näkyy. Oltiin toisella virtuaalidesktopilla ja tämä selkeästi meni sinne. Niin otan sieltä, ottaisin sen pop-upin ja valitsisin sieltä vetovalikosta, että mihin mihin levylle tai mihin tiedostoon se varmuuskopio otetaan ja sitten skriptaisin sen ulos. Tässä on lopputulos. Nyt mä laitan tämän tänne kakkoseksi tässä skriptissä sen takia, että tuo wizard selkeästi vaihtaa näyttöä, niin laitetaan tuosta liikenteeseen, niin nyt me otetaan varmuuskopio, joka menee, kun se linkitys on tehty, niin täällä Azuressa siihen storakeen, joka on linkitetty sinne työtilan Azure Connectioneihin, sen Power BI Backup Containeriin, ja tänne tulee työtilalle oman kansio, ja tänne tulee ne varmuuskopiot. No nyt nämä ei ole kovin isoja varmuuskopioita, mutta tämän pystyy demoamaan tällä koolla kuitenkin. Sen jälkeen me haluttaisiin näitä alkaa palauttaa. Niin nyt se uusi notaatio on tänne dokumentoitu, eli se on restore-komento, niin että meillä on siellä force restore true,
Ja jos me otetaan täältä tästä näin, Restore komento, tietokannaksi test 3 ja tuosta tiedostosta ja force restore true. Niin tämä valitsin, joka tässä on, niin tämä valitsin on se, joka pakottaa sen muistista puskemisen pois. Ja tässä käy kuitenkin ekaksi tällä tavalla, että jos sulla on QR-skeilaus päällä, niin silloin tämä force restore ei toimi. Eli kun sanoin, että tämä olisi ihan loistava siihen read scale out -skenaarioon, että primary saa toimia toisella tavalla kuin secondaryt, niin tänään tämä toiminnallisuus ei toimi. Eli sun on, jos olet niin kuin tavallaan viime viikolla kytkenyt sen päälle kaikissa työtiloissa tämän QR scale outin, niin jos haluat käyttää tätä uutta ominaisuutta, niin sun tulee kytkeä tämä QR scale out hetkeksi pois, jolloin kun tämä QR scale out kytketään pois, niin sen jälkeen tämä palautus onnistuu. Tässähän hassua on se, että itse asiassa olin vähän yllättynyt tästä virheviestistä, joka tuli. Niin tämä oli nyt huomattavan paljon selkeämpi kuin mitä se oli vielä viikonloppuna. Niin viikonloppuna tämä kaatui vielä semmoiseen virheeseen, jossa, niin kuin, josta ei pysty päättelemään, että mistä siinä on kyse tuossa niin kuin tapahtumassa. Ja siihen semmoinen kikka kuutonen on se, että vaikka me nykyään käytetään näitä JSON-komentoja Analysis Services -operoinnissa, niin oikeasti siellä taustalla se ajaa aina XML-A-komentoja, eli niitä XML-komentoja, jolloin tavallaan muuttamalla sen komennon XML-komennoksi, niin sä saat selkokieliset virheviestit, koska tämä JSON on toteutettu tähän päälle semmoisella adapterilla, joka muokkaa näitä, ja sitten jos se palauttaa jotain, mitä siihen JSON-adapteriin ei ole kirjoitettu, niin se virheviesti ei tule näytölle, ja näin siis viikonloppuna tuli äsken, siihen tuli nätisti se, että QR scale out pitää kytkeä pois päältä, mutta kun tätä testailin yksikseni viikonloppuna, niin oli ensin mystinen virheilmoitus, ja sitten vasta kun XML-nä teki sen restoren, niin sai sen selkokielisen virheviestin tuohon näytölle. No niin, nyt meillä on se, niin ne force restorella tehty se palautus, niin nyt tänne on tullut uusi tietokanta käyttöön. Ja vaikka se olisi ollut kooltaan hyvin lähelle sitä 25 gigaa, niin se palautus olisi onnistunut. Todennäköisesti se olisi onnistunut joissain tilanteissa jopa isommalle kuin se, mikä meidän keskusmuisti on, koska edelleenkin sun pitää saada palautusvaiheessakin se segmentti mahtumaan muistiin, mutta jos se on niin kuin muutama niin kuin korkea tai muutama faktataulu, jossa on hurjasti rivejä, niin sehän muodostuu useammasta segmentistä ja silloin se mahtuu keskusmuistiin osissa ja palautus sitä kautta voi onnistua, vaikka se malli olisi paljon keskusmuistia isompi. Hyvä. Nyt tietenkin tämän jälkeen niin sä menet takaisin sille QR scale out -sivulle ja laitat sen QR scale outin päälle, niin saat ne viime viikolla hyödyt taas eteen. Mutta palautus isoista tietokannoista, niin aikaisemmin ei oikein onnistunut. Nyt onnistuu, jolloin se, että meillä on Power BI Premiumissa keskusmuistia vähemmän kuin mitä meillä on Azure Analysis Servicessä. Niin taas yksi pykälä vähemmän ongelmia siitä, että vaikka niin kuin, jos euroja mitataan, niin Azure Analysis Service Power BI Premiumiin siirtyessä yleensä keskusmuisti määrä vähän tippuu siitä niin kuin samoilla euroilla, mutta sen takia, että se teknologia on modernimpaa, niin välttämättä suorituskyky ei tipu ja nyt meillä operointi onnistuu niin kuin aina ennenkin.